Moi. Moi. Tässä videossa me pelataan SV Mobile pelataan tänään tässä peli. Voin näyttää eka mun tiimi ja kaikki mun tiimit. Tässä lataa. Ja tää vähän lagaa mulle. Onks ton pakka tässä? Ei mitään hyvää. 200 gem. Liigabak. No mihinkä mä käyttäisin noita? No johonkin. Mitä? Mä voin näyttää mun kyllä tää ei oo mun oma puhelin, mutta kun mä teen näitä mä en tee puhelimella, kun mä teen tietokoneella videoita. Mitä mä teen tällä hetkellä tietokoneella. Mulla on Palmer, Bellingham, Cafu, Sukar, Song, Carders, mikä tuo on. Ja mulla on Vini Junior ainakin ja Mbappé 9 ja ketä muuta täällä on? Täällä on tuolla on hyviä pelaajia, mutta huono pelaaja. Tässä mä voin mennä ostaa jotain. Storia. Tässä storiassa meille on onko me ostaa näitä? No kyllä voidaan. Ostetaan yksi pakko. Yksi punch. Mitä muuten? Mennään pelaamaan. Yksi match. Tässä tulee hyvä match. Me voitetaan tää. Ja voitetaan tää. Mitä vastaan me ollaan? Manchester City. Mä olin just oikeesti. Mä olin sanonut, että mä Manchester City. Te kuulitte Manchester City. Manchester City. Mä en oo englantilainen. Ei mitään sillä. Mä tuun voittaa tän pelin. Tähän noille toisilla. Koska ei mitään. Tää on ihan helppo. Mutta hyvä kun niillä ei Haaland kentällä. Ja kun on Haaland kentällä. Så kyllä. Ja Devin. Pass. Goal! Mitä? Me just aloitettiin peli. Mitä on mahdollista? Devin vaan syöttää sinne. Sitten Kipil ottaa pallo ja sitten se liukustaa sen kädestä ja sitten se menee suoraan maaliin. Mikä peli? Sitten kun me voidaan pelata pari matsia, sitten voidaan mennä. Se mun seuraava video on Brawl Starsissa. Se sitten. Ei! Joo, hyvä syöttö. Mitä? Äijä sai keltaisen kortin. Äijä, mitä sä teet, sai keltaisen kortin? Tätä kova. Syöttö. Cafu. Pass the ball. Pest. Men sä syötät. Se girl. Onko se täysillä? Pujut. William Dyke.
Nyt juoksee sieltä. Hyvä. Syöttö. Bellingham. Maalin! Hän just oikein maalin! Mitä Bellingham? Me voitamme. Manchester City on sulkee jo. Real Madridia vastaan on Manchester City sulkee jonkun ne voittajuus lähtee. No Suvirva lähti ja veto. Ja mitä Suvirva vetää maalin taas? 3-0. Helppo peli. Tää on helppo peli. Mulla. Suvirva juoksee sitä. Mitä niistä käden alla? Mitä mä en huomannut? Käden alta vielä. Pamor ei tarvi edes apua. Mitä? Suvirva taas vetää maalin. Suvirva on bra. Siitä on vielä viimeinen match. Niin muistakaa, seuraava peli on Brawl Stars peli. Tulee hyvä. Sitten siitä Brawl Stars pelistä tulee kyllä hyvä. Siitä Brawl Stars pelistä, siitä Brawl Stars videosta tulee tulemaan tosi hyvä peli. Mä tiedän. John. Mitä sä teet? Bellingham. Mitä sä teet? Oh fucking. Ostri. Minne sä vedät? Tuo yksi äijä veti jonnekin. Oli offside. Papagabo. Jää 5-0. Niin mikä maali. Yleismaali. Yleisiä maaleja. Niin, free. Mitä? Tämä on huonoin pelaajan tällä kentällä. Harmaat oli vaihtopenkillä. Ai niin, kun me vaihdettiin. Miten se aina veti maali? Se on mun tiimissä ensimmäinen vetäjä. Se on sen ensimmäinen maali, mitä se on ikinä vetänyt mun tiimissä. Eli minne sä meet? Okei, mekö? No nyt se lähti. Pamor, mitä sä teet? Ihmeen Pamor.
Full time, voitto. Tässä on video. Nähdään seuraavassa videossa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.